Joo, mä oon siis Perttu Salovaara. Mä oon toiminut vähän reilu 25 vuotta organisaatiokonsulttina ja työyhteisöiden kehittäjänä ja väittelin 2011 johtamisesta tuolla Tampereen yliopistolla, mutta siis siinä kohtaa johtajuus ei tarkoittanut pelkästään johtajia, vaan sitä, että miten johtajuus ilmiönä muodostuu. Ja siitä tullaankin aika pian kohti tätä itse yhteisohjautuvuutta, että näissä malleissahan on edelleen johtajuutta huomattavan paljon. Se ei katoa mihinkään, mutta voi olla niin kuin ääripäässään. Tietysti johtajia on jo aika paljon vähemmän, mutta johtajuus niin kuin vaan lisääntyy. En tiedä, kuulostaako heti paradoksaaliselta, mutta näin se ajatus menee. Säästetäänkö sillä sitten? Tarvitaanko vähemmän johtajia? Olisiko tässä semmoinen säästövinkki myös nyt julkiselle sektorille? Mä tiedän, että muutama kunnanjohtaja on ollut hyvin innostunut aiheesta sen takia, että niin, voiko tämän mukaan nyt sitten vähentää keskijohtoa? No, ihmisille ja organisaatioilla on erilaisia motiiveja yhteisohjautuvuuteen pyrkimiseksi, mutta se nyt ei ole se ensimmäinen motiivi, ei ole siis tämä, että voidaan leikata keskijohtoa. Mutta kyllähän sitten jos pidemmälle mennään, niin no aika monessa organisaatiossa, varsinkin julkisella puolella, niin kyllä se jonkun verran keskijohdon määrä voi pudota, mutta ehkä siinä on pikemminkin niin, että ne pääsee hoitamaan niitä töitä, joita heidän kuuluu alun perin hoitaakin. Et kun tällä hetkellä keskijohto on aivan niin kuin puun ja kuoren välissä ja tupella kaikilla on ihan hirveä määrä duunia. Ja suurin osa siitä johtuu siitä, että ne tekee myöskin ihan hirveästi sellaista duunia, jota niiden ei tarvitsisi tai kuuluisi tehdä, jos niin kuin tarkemmin katsotaan. Me ollaan tietysti palloteltu tässä, kun meillä on tällaisia niin kuin yhteisöjä ja organisaatioita, joissa on itseohjautuvuutta tai yhteisohjautuvuutta. Tässä me oppimistehtävässä tarkastellaan, niin mikä tämä yhteisohjautuvuuden ja itseohjautuvuuden ero on, tai onko ne sama asia? Joo, ei ne ole sama asia, että sen takia kaksi eri termiä. Yhdessä vaiheessa mäkin keräsin näitä, kun tein tutkimusta, niin keräsin näitä termejä, englanninkielisiä termejä, jotka voidaan kääntää nimellä itseohjautuvuus. Ja mä sain kokoon itse asiassa noin 15 englanninkielistä termiä, siis alkaen niin kuin self-leadership, self-determination, self-management ja näin edelleen. Ja kaikki voidaan kääntää itseohjautuvuudeksi, mutta kaikki heti ymmärtää, että jos meillä on 15 termiä, jotka voidaan kääntää yhdeksi termiksi, niin jotain hävii niin kuin käännöksessä, eli gets lost in translation. No sieltä löytyi sellainen erottelu esimerkiksi, että osa näistä termeistä, niin kuin suurin osa viittasi tällaiseen niin kuin yksilön itseohjautuvuuteen, varmaan 2/3. Sitten jonkun verran löytyi niitä, jotka viittasi niin kuin tiimin itseohjautuvuuteen, ja sitten muutamia termejä, jotka viittasi niin kuin koko organisaatioon. Ja tässä kun me sitä mietittiin, että nyt Suomessahan tämä termi tavallaan siis se on ollut olemassa sinällään pitkään, mutta niin kuin vakiintui, kun toi Frank Martala ja Karoliina Jarenko julkaisi sen itseohjautuvuuskirjan, johon se oli toimitettu kirja, mäkin kirjoitin siihen yhden artikkelin monikollisesta johtajuudesta. Mutta aika pian sen jälkeen me ruvettiin katsoa sitä ilmiöä tarkemmin, niin se mitä organisaatioissa voi tapahtua ja kuultiin, että tämä itseohjautuvuus antaa nyt ihmisille luvan niin kuin tehdä itsenäisiä päätöksiä ja asiantuntijoiden toimii itsenäisesti, mutta sitten kuuluu tätä ihmettelyä siitä, että mitäs me sitten tehdään, kun ne iltapäivällä kokoontuu kaikki itseohjautuvasti pelaamaan tonne, tää oli joku IT-firma, että pelaamaan tonne peliä, kun samaan aikaan pitäisi niin kuin myydä. Nyt tilanne on se, että organisaatiot, siis ne tarkoittaa tietysti niin kuin työyhteisöitä tässä kohtaa, niin niiden olemassaolon tarkoitushan ei ole yksilönvapauden maksimointi. Tässä nyt heti huomaat ehkä tämä meikäläisen stand-up-koomikon kyvyt. Eli tämä oli tällainen lakonilla lausahdus, joka saattaa joskus hymyilyttää, mutta siis tosiaan työyhteisöt ei ole olemassa sen takia, että ne maksimoisi yksilönvapauden. Eli itseohjautuvuus, niin kuin siitä havaittiin aika pian tällaisia, niin kuin, varsinkin ei siitä ilmiöstä sinällään, vaan miten se termi ymmärrettiin, että nyt tämä voi niin kuin itse päättää, mitä tekee. Mutta tämä on niin kuin virhekäsitys, tämä on harhakäsitys organisaatioiden toiminnasta.
Organisaatiot on olemassa jotain suurempaa päämäärää varten kuin mitä yksilöt voi yksin saavuttaa. Sen takia ne tulee yhteen, ja organisaatiolla on olemassa joku olemassaolon tarkoitus. No niin on yksilöilläkin, joo. Mutta organisaatioiden olemassaolon tarkoitus on siis yleensä jotain sellaista, jonka voi vaan saada aikaan, kun meitä on enemmän siinä tekijöitä. Ja nyt jos että tavallaan niin kuin itseohjautuvuus on yksi piirre yhteisöohjautuvuudesta, että varmaan joka puolella me tarvitaan jonkun verran niin kuin autonomiaa ja siinä mielessä itseohjautuvuutta ja tällaista, mutta yhteisöohjautuvuus todettiin, että se kuvaa paljon paremmin sitä ilmiöä, mitä tässä haetaan, eli sitä, että se porukka ohjautuu sen yhteisen tarkoituksiin. No mikä on yhteisen tarkoitus? Itse asiassa sen porukan olisi tarkoitus päästä vaikuttamaan siihen. Toi oli hyvin selkeä selvitys. Ja sitten just jos ajattelet tätä case audia, jossa on puhuttu tästä itseohjautuvuudesta, ja sitten mä ajattelin, että eikö se nyt kuitenkin ole myös niin kuin yhteisöohjautuva organisaatio sitten kuitenkin, kun lukee tavallaan sitä casea ja siitä on tehty tutkimuksia ja muuta, että en tiedä. Joo, Oodi on hyvä esimerkki siitä, että siellä tavallaan alkoi aika varhain se kehittäminen ja silloin tunnettiin koko ilmiö nimellä itseohjautuvuus. Ne ei ole ruvennut sitä termiä nyt muuttamaan, which is fine, mutta niillähän on tällainen niin kuin tiimipohjainen organisoituminen ja sitä kautta niin kuin vähän sellainen joustavampi toimen ja työn kuva. Ja siellä on myöskin tällaista yhteisöllistä päätöksentekoa, neuvonantoprosessia sovellettu ja puheeksi ottamista niin kuin palautteen-annon sijaan ja näin muistaakseni, niin niillä on tällaisia yhteisöohjautuvia käytänteitä kyllä olemassa siellä, että kyllähän ne niin kuin tästä näkökulmasta on enemmän yhteisöohjautuva ja se on, mitä mäkin olen siellä käynyt juttelemassa ja tutustumassa, niin toki se on niin kuin selkeästi enemmän yhteisöohjautuva, mutta kuin itseohjautuva, että eihän ne sitä yksilön, että niiden pitää, ne huomasi aika pian, että siellä pitää eri tiimien keskustella keskenään, että ei ne voi samaan aikaan järjestää alakerras jotain iso yleisötapahtumaa ja yläkerras lasten tapahtuma, että siitä tulee hirveän tungos, että vaikka ne on niin kuin joku aikuisten tai tietokirjallisuus ja sitten lastenosasto, niin kyllähän niiden pitää keskenään kommunikoida, että tämä on aina niin kuin, että itseohjautuvuus helposti päätyy tällaiseen suboptimointiin, eli osaoptimointiin, että katsotaan sitä koko systeemiä vaan sen oman kuplan sisältä, ja sehän niin kuin ei tietenkään riitä, kun on kyseessä isompi yhteisö, ja Oodi huomasi sen kanssa hirmu pian, että niin pitäähän näiden olla yhteydessä toisiinsa näiden systeemin osasten. Miten sitten Järvenpään varhaiskasvatus lähti tänne yhteisöohjautuvuuden matkalle, jota sä olet ollut myös niin kuin orkestroimassa, tai et johtamassa, vaan niin kuin tukemassa, fasilitoimassa on varmaan oikea termi, niin miten siellä Järvenpäässä päädyttiin muuttamaan tätä organisoitumisen tapaa? Joo, Järvenpäässä oli ensin sellainen pilottihanke, olikohan sekin 1,5–2 vuotta ulkopuolisella rahoituksella, jossa mäkin tulin mukaan ja siinä oli ensin mukana yksi koulu, kirjasto ja sitten niiden osaamis- ja työllisyyspalvelut. Ja niissä pilotoitiin tätä yhteisohjautuvuuden ideaa ja ehkä kirjastossa se meni jotenkin niin kuin kivuttomimmin eteenpäin. Et siellä nyt liittyi siinä kirjastossa sit sekin, että siellä oli jo useamman vuoden ajan vähän niin kuin johtajuuskulttuuri muuttunut, että tällaisesta hyvin perinteisestä autoritäärisestä niin kohti sitä, että porukka sai tehdä enemmän yhdessä. Ja ehkä sieltä nopeasti vaan siltä ajalta se yksi niin kuin siellä oli aika paljon oivalluksia porukalle ja ne kehitti sitä, mutta tällainen niin kuin Pipsapossu ja ryhmä Hau esimerkki. Et siellä lastenosaston henkilöstö havaitsi, että kaikkein eniten kysytään näitä suosituimpia lastenkirjasarjoja, kuten Pipsapossu ja ryhmä Hau. Ja ne täysin, että hei, hän voisi ottaa se irrotettavan rullilla kulkevan hyllystön siihen lähelle lainaustiskiä niin, että ne löytyy aina siitä sitten. Ja laittoivat sen siihen. No tämä kuulostaa aika pieneltä ja maalaisjärkiseltä, mutta meidän perinteisissä, varsinkin niin kuin julkisen puolen ja hierarkisissa organisaatioissa, niin tämän tyyppinen oma ajattelu, niin siis kaikki osaa ajatella. Henkilöstössä ei ole mitään vikaa, mutta kun se on pääsääntöisesti sen systeemin puolelta ehkäisty siten, että aina pitää kaikkeen kysyä pomolta lupa. Ja silloin se johtaa pikkuhiljaa siihen, että ei sieltä henkilöstöltä tule aloitteita, ja ei se ole henkilöstön vika, ei se ole niiden pomojenkaan vika, vaan me ollaan kaikki niin kuin osana tämän tyyppistä yhteiskunnallista keskustelua ja kulttuuria, jossa työelämään on kehittynyt tällainen niin kuin ajattelemattomuuden systeemi osin. Se ei tarkoita sitä, että ihmiset olisivat ajattelemattomia oikeasti, vaan
siitä ei, niin kuin, siihen ei kannusteta, niin hyvin pieni esimerkki, mutta tämän pilotin kautta, niin sitten varhaiskasvatus havaitsi, että ahaa, tällaiset puhutaan, niin lukija kuuli siitä, niin siellähän on Järvenpäässä 17 päiväkotia, 12 päiväkodin johtajaa ja 380 henkeä, niin siellä silloinen varhaiskasvatusjohtaja totesi, että hetki pieni, että meillähän on tällaista yhteisohjautuvuutta aika paljon täällä varhaiskasvatuksen henkilöstön yhteistyössä. Et itse asiassa nyt me niin kuin löydetään termi sille, mitä me on pyritty tässä jo tekemään jonkun aikaa. Ja sitä kautta, no sillekin hankkeelle haettiin rahoitusta, saatiin Kevalta 1,5–2-vuotinen rahoitus, eli kuntien eläkevakuutukselta. Ja kyseessä oli siis muun muassa niin kuin työhyvinvoinnin kehittäminen sitä kautta, että henkilöstö saa osallistua yhä enemmän siihen päätöksentekoon ja yhteistyön kehittämiseen. Mutta sitten siinä meidän julkaisussakin, niin siellä täytyy myöntää, että se oli kyllä kiva hanke ja tietysti mulla oli mukana, sieltä oli projektipäällikkö varhaiskasvatuksesta, joka oli yksi aikaisempi päiväkodin johtaja ja sitten oli Kati Toikka, henkilöstön kehittämispäällikkö, oli mukana siinä myös ja näin, niin siellä oli aika hyvä tuki siitä ja koko se varhaiskasvatuksen systeemi, varhaiskasvatusjohtajakin vaihtui, mutta uuskin oli täysin tämän kannalla, niin se oli kyllä, meni silleen hyvin, mutta että ei se tarkoita sitä, etteikö olisi ollut niin kuin monenmuotoisia keskusteluita, välillä kiihkeitäkin. No mutta siitä voisi kertoa sit enemmän siitä sisällöstä, mutta silleen se lähti ja siellä oli jo alun perin se yhteisohjautuvuustermi käytössä. Yes, ja tuttu selkeästi ja sitten siinä oli selkeästi myös se johtajien tuki tässä prokkiksessa eri tasoilla. Et nyt tässä onkin kiinnostava just se, että tämä on varmaan semmoinen kysymys, mitä aina mietitään, ja sä viittasit tähän, tai aloitettiinkin vähän tällä jo, että tarvitaanko niitä johtajia sitten enää, mutta mikä on sitten se johtajan rooli, tai ehkä niin kuin tekisi mieltä kysyä myös johtajuuden, mutta jos nyt ajatellaan ihan sitä johtajaa, niin sitten tässä yhteisöohjautuvuudessa, että ne varhaiskasvatuksen johtajatkin siellä edelleen niin kuin on ne päiväkodin johtajat olemassa. Kyllä. No nyt ensinnäkin niin kuin sellainen isomman kuvan kysymys on usein se, että pitäisikö ensin niin kuin johtoryhmän ja kunnanjohdon tai varhaiskasvatuksen johtajan olla tässä mukana ennen kuin voidaan mitään aloittaa. No sitten me voidaan tulla siihen, että no okei, riittääkö kunnanjohtajakaan, jos kaikki muut kunnat ja Suomen valtio ei ole niin kuin mukana sinne ja kuntakenttä ja näin. Ja kyllä voidaan lähteä kehittämään muutoinkin, mutta nyt se niin kuin päiväkodin johtajat on siinä mielessä, niin kuin, nehän on vastuussa esimerkiksi jokainen niin koko päiväkodista. Tapahtui siellä mitä tapahtui, niin heillä on vastuu. Nyt on kyse siitä, että miten he pystyvät kantamaan sen vastuun, kun että heillä on 100% vastuu lain edessä, mutta 99,9% niistä töistä he ei tee. Ja tämähän on joka työpaikassa sama problematiikka, mutta julkisella puolella se on vaan määritelty vielä hirveän paljon selkeämmin. No sitten tullaan siihen kysymykseen, no miten päiväkodin johtaja voi varmistua siitä, että työyhteisö tekee niin hyvää työtä kuin mahdollisesti, hän voi niin kuin vastata siitä. No onko se sillä, että hän mikromanageraa, että hän puuttuu mahdollisimman moneen asiaan ja tietää mahdollisimman monesta asiasta mahdollisimman paljon. No kiva sekin varmaan olisi, mutta kyllä se hirveän, niin kuin, sehän on mahdotonta ensinnäkin ja toiseksi se olisi hirveän vanhanaikaista. Ei sen ollut niin kuin oikeasti käytännössä toimi. Ja sitä paitsi siitä saa niin kuin henkilöstön suunnalta, niin se on aika rasittavaa, jos joku olisi koko ajan siinä niin kuin nipottamassa nurkan takana. Että kyllähän heillä totta kai ammattilaisilla, nyt kaikki varhaiskasvatuksessa niin kuin suurimmalla osalla aloista, kaikki on niin kuin sanotaan tänä päivänä oman työnsä asiantuntijoita. Ja he oikeasti osaa sekä yksin että yhdessä tehdä ne hommat. Ei sinne tarvitse tulla kenenkään niin kuin varsinaisesti pomottelemaan. Mutta nyt kun me puhutaan siitä systeemistä, niin nyt päiväkodin johtajan pitää tavallaan varmistua siitä, että ne kaikki prosessit toimii niin kuin pitäisikin. Ja nyt varhaiskasvatuksessa sitten taas esimerkiksi, niin se on vähän pidempi tarina, mä en mene yksityiskohtiin, mutta jo se, että meillä on yleensä niin kuin kolme kasvattajaa 21 lasta kohden, eli 7 lasta per kasvattaja, pienten ryhmissä se suhde on 3:12. Ja niillä on jokaisella omat tilansa. Niin tämä oli yksi sellaisia ensimmäisiä havaintoja, kun mä olin ollut esimerkiksi mukana tällaisessa Suomen Akatemian rahoittamassa hankkeessa kuin Leadership in Spaces and Places.
jo tuossa 2011-2014. Niin nyt kun mä menin sinne päiväkoteihin, mä katsoin, että okei, tämähän on hienoa, että joka ryhmällä on oma tila. Mutta käytännössä ne tilat on siis eroteltu toisistaan, ja kaikki, joilla on niin päiväkoti-ikäisiä lapsia, huomataan, että niillä on omat eteiset, kamat laitetaan näin, ja sitten sinne viereiseen ryhmään ei saa mennä. Se on estetty porteilla. Eli itse asiassa ne tiimit, vaikka 5 tiimiä, jota siellä on, eli 5 tällaista lapsiryhmää, niin nehän ei tee hirveästi sinällään yhteistyötä, paitsi että, ja tähän liittyy sellainen varhaiskasvatuksen pedagoginen periaate, että lapsella olisi hyvä, kun siellä on niin kuin tietty tuttu aikuinen siinä, joka sitten tavallaan korvaa niin kuin äiti- tai isähahmoa. Usein sanotaan niin kuin isähahmo, että tähän tulee ihan tuolta psykoanalyysin perusteista sitten jo tavallaan tällainen hyvä rinta-ajatus, että jos lapsi varsinkin pienenä tuodaan päiväkotiin, niin hänen pitää olla tällainen luottamushenkilö, niitä ei voi olla hirveän montaa, ja sen takia se pitäisi säilyä. No, tämä on varmasti totta, mutta tosiasiassa se näidenkin teorioiden mukaan niin puhutaan niin kuin sieltä 3-vuotiaaksi asti. Ja kaikki varhaiskasvatuksessa haluaa tehdä työnsä hyvin, joten ei haluta sekoittaa niitä ryhmiä koko ajan. Ja sen takia, se oman ryhmän todellisuus, niin kuin suljetun ryhmän todellisuus, niin kuin sitä ruvettiin nimittämään, niin näyttäytyy siellä. Se on niin kuin ihan ok, mutta sitten kun tullaan siihen todellisuuteen, joka päiväkodeissa tapahtuu, että joka aamu sieltä on pois ihmisiä, lapsia ja aikuisia. Et käytännössä, vaikka ne ryhmät on stabiilit, osin niin kuin staattiset, niin käytännössä aina aikuisia ja lapsia pitää vähän siirrellä. Ja nyt kun niitä pitää siirrellä sen mukaan mielellään, että ketkä lapset ei tule keskenään toimeen, tai mitä toi opettelee, just että joku motorisia taitoja, toinen ehkä aakkosia, 3. ehkä jotain visuaalista hahmotusta ja näin, niin että mihin ryhmään voisi vaikka noin pari lasta laittaa, kun tuolta puuttuu aikuinen ja tuolla on kuitenkin, että siellä olisi vähän niin kuin tilaa, niin voitaisiin. Niin ja sitten myöskin se, että minkälaisia taitoja ja kykyjä aikuisilla on, että kenen ryhmään nyt voitaisiin hyvin laittaa noin ja näin. Niin jos joku tietää tämän koko siitä talosta, niin kuin aikuishenkilöstöstä, huonoiten, tämän lasten niin kuin erikoistumiset ja aikuisten erikoistumiset, se on tosiaan se päiväkodin johtaja. Koska henkilöstö on koko ajan lasten kanssa ja toisten kanssa tekemisissä, niin on paljon fiksumpaa, että ne tekisivät tämän. Mutta perinteisesti päiväkodin johtaja on tehnyt esimerkiksi aamuisin työnjaon. No ei se edelleenkään huonoa, ja henkilöstö varmaan toivoo näin, koska se on niin kuin helpompaa ja kätevämpää heille, mutta sitten aina sitten kuitenkin niin kuin tulee pientä nokan koputtamista, että ei tämä nyt oikein toimi näin ja näin. No miten olisit tehnyt itse? No oltaisiin tehty näin. Hyvä, miksi ette tekisi? Mutta tästä saa kiinni siitä, että itse asiassa niin kuin yksi keskeinen piirre siellä varhaiskasvatuksessa on sen koko yksikön, joka on päiväkoti. Sen kaikkien työntekijöiden yhteistyö, ei pelkästään sen oman tiimin välillä. Ja aika monessa, varsinkin vanhemmassa ja pienemmässä päiväkodissa on ollut tällainen koko talo kasvattaa periaate. Se ei tarkoita sitä, että meidän tarvitsee palata johonkin nostalgiseen vanhaan, että olisipa pienempiä rakennuksia, ei. Vaan sitä, että tosiaan ne kaikki lapset on kaikkien aikuisten lapsia ja ne pystyisi työyhteisönä organisoimaan, eli järjestämään yhteistyönsä ihan hyvin itsekin, mutta siinä tulee tällaista pientä joustoa. Se ei tarkoita sitä, että kaikki on koko ajan muutoksessa, ja se ei tarkoita sitä, että se pedagoginen periaate, että sillä lapsella on niin kuin joku tuttu aikuinen siinä, että sen pitäisi murtua. Mutta kun niiden pitää kuitenkin joka aamu reagoida tähän tilanteeseen, niin tässä on joskus sellainen ristiriita sen koulutuksen ja sitten todellisuuden välillä, ja kyse ei ole siitä, että toinen on oikeassa ja toinen väärässä, vaan että ymmärretään, että siellä on tällainen jatkuva jännite olemassa. Miten me toimitaan tämän jännitteen kanssa? Sori, vähän pitkä tarina. Se tulee aika paljon kapuloita kyllä sinne niin kuin arjen rattaisiin noista kaikista niin kuin realiteeteista. Eli erittäin hyvä, kun se on konkreettista. No jos ajatellaan, no tuossa sä oikeastaan kerroitkin osittain jo, että mitä se niin kuin vaatii johtajalta, mutta jos ajatellaan sitä siirtymistä sinne yhteisohjautuvuuteen, niin mitä edellytyksiä tai minkälainen johtamistyyli edistää sitä ehkä johtajan siirtymistä, mutta myös yhteisön siirtymistä yhteisohjautuvuuteen? No sitä kuvataan usein sellaisella niin kuin suorakaiteella esimerkiksi, josta sitten niin kuin toisessa päässä on johtajalla kaikki valta ja toisessa päässä on niin kuin henkilöstöllä kaikki valta. No nämä molemmat ääripäät on varmaan sellaisena melkein niin kuin mahdottomia. Mutta toinen pää kuvaa sitä niin kuin autoritääristä johtajan valtaa ja toinen sitä, että henkilöstöllä alkaa olla tällaista niin kuin jaettua johtajuutta, tällaista niin kuin kanssavaltaa. Ja
nyt ollaan niin kuin liikkumassa tässä suorakaiteessa niin, että se johtajan ikään kuin autoritäärinen valta niin kuin alkaa kaventumaan ja henkilöstön lisääntymään. Ja tämähän on aina niin kuin oppimisprosessi. Tämä on niin kuin hirmu tärkeä piirre siinä, että ei voida siirtyä niin kuin hyppäämällä 0–100. Mutta se johtajan rooli siis siitä, että hän olisi kaikessa arjen päätöksenteossa mukana. Eihän hän koskaan, jos sä kysyt esihenkilöitä, niin eihän ne haluukaan, että nehän haluaa, että henkilöstö ottaisi enemmän vastuuta siitä, mutta hirveän monella on se tilanne, että henkilöstö kysyy asioita, joka on oikeastaan niin kuin heidän päätäntävallassa ja osaamisvallassa, ja sitten ne tulee varmistamaan, että kyllä hirmu moni esihenkilö ihan normiorganisaatiossa sanoo, että aika paljon multa tullaan kyselemään, ja että 110% työajasta menisi mielellään siihen, ja samaan aikaan se henkilöstö oikeasti osaisi sen, mutta se ei ole esihenkilöiden vika, niin kuin sanottu, eikä henkilöstön vika, että tämä tapahtuu, vaan se on tämän hierarkkisen systeemin piirre, johon kaikki on oppineet, että tarvitsee kysyä tuolta. Ja se rooli muuttuu siis siitä, että hän tekisi näitä päätöksiä ja antaa jatkuvaa palautetta niin siihen, että henkilöstö alkaa hoitamaan yhä enemmän näitä asioita, jolloin se ryhmädynamiikka tietysti vaihtuu kovasti, että esihenkilöiden työ muuttuu sen suuntaiseen, että he rupeisivat katsomaan vähän niin kuin pidempää linjaa, että minkälainen oppiva organisaatio meillä tässä on, minkälaisia taitoja ja osaamisia me tarvitaan täällä, miten tämä kaikki liittyy siihen, että me saadaan vaikka tämän kunnan tai tämän yrityksen strategiaa vietyä eteenpäin, mutta ei niillä yleensä ole aikaa tähän. Ne tekee työlistoja, ne tekee niin kuin tällaisia hallintoon esihenkilöillä on tietysti suht paljon, mutta mä olen kuullut tuosta organisaatioista, jossa niin kuin esihenkilöillä menee niin kuin viikko-puolitoista pelkästään työvuorolistojen suunnitteluun koko ajan, kun siellä otetaan sitä ja tätä huomioon ja näin, joka on siis omalta osaltaan hyvä, mutta onko tämä oikeasti niin kuin se, mihin meidän kannattaa esihenkilön työaikaa käyttää? Ja sitten siis mä vastaan nyt siihen toiseenkin, että miten sitten se henkilöstön rooli. Niin nyt ryhmä, jolla on johtaja, toimii hyvin eri lailla kuin ryhmä, jolla ei ole johtajaa, tai joka siis ohjautuu, itse organisoituu. Niin, että aina kun jos on niin kuin ongelmia tai kysyttävää, puhumattakaan niin kuin konfliktia tai erimielisyyksiä, niin perinteisessä johtajakeskeisessä ryhmässä aina käännytään sinne johtajan suuntaan. Joka on silleen hauska juttu, että sen erimielisyyden kuitenkin ne ihmiset siinä tiimissä saivat keskenään aikaan. Mutta meillä on niin kuin totutettu, ja se ei ole ihmisten vika nyt, meillä on hierarkisessa systeemissä totutettu ihmiset siihen, että jos tulee ongelmia, niin kyllä se setä tai täti siellä auttaa. Eli tällaisia niin kuin lapsi-aikuissuhteita luotu siinä. Nyt tämä yhteisohjautuva organisaatio lähtee tällaista, kehitettäisiin niin kuin aikuinen suhteita, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että ryhmä, jolla ei ole johtajaa, ne ei pysty kääntymään johtajan suuntaan näissä kaikissa kysymyksissä, jolloin se ryhmädynamiikka, että meidän pitäisikin aikuisina ihmisinä ruveta katsoa niin kuin toisiamme silmiin, että hetki pieni, tällainen ongelma, okei, mikäs tässä olisi hyvä ratkaisu, ai sä et halua tehdä ja kuitenkin meidän tiimille kuuluu nämä tehtävät, mitäs me nyt tehdään, ja meillä ei ole osaamista, no mistä me sitten saadaan sitä? Tai kaikille ei ole osaamista, no okei, miten tämä tällaiseksi on muodostunut tässä vuosien varrella, että joku osaa vain jotain tehtävää, kun muistamme, että 7 vuotta sitten niin meillä oli 7 hengestä 4, jotka osasivat tätä. Niin sen on annettu muotoutua tällaiseksi, ja se ei ole taas ihmisten vika, mutta tällaiset niin kuin tiukat toimenkuvat, jossa sitten niin kuin meillä on yksittäisiä osaajia tietyillä alueilla, niin kyllä se vähän pitää laajentaa sitä näkymää siihen osaamisiin, mutta se on aivan tiimin niin kuin tiimikohtaista, ja sitten ne rupeaa neuvottelemaan myöskin niiden muiden tiimien kanssa ja näin, että ne on, minkälainen osa he ovat tätä kokonaisuutta. Mutta toden totta tämä muuttaa niin kuin sitä dynamiikkaa siinä, että se mihin jatkossa kannattaa niin kuin selkeästi, mä luulen, että työyhteisössä tulee tarve ymmärtää ryhmädynamiikkaa, joka on aika mielenkiintoinen kysymys sitten näin hybridityön aikana. Kyllä, joo, tämä olisikin hyvä aihe. Sitten vielä tämä yhteisohjautuvuus ja etätyö ja nimenomaan tämä ryhmädynamiikka ja yhteisöllisyys, mutta ehkä me ei nyt mennä siihen, mutta se olisi tosi herkullinen, mitä se tarkoittaa. Ja kyllähän vahva ryhmädynamiikka ja yhteisö kantaa etänäkin, mutta olisi kiinnostavaa just tämä, että no miten se tapahtuu. Mutta jos nyt ajatellaan, mä hyppään nyt tällaiseen tulevaisuuteen, tämä on yksi kysymys ehkä tulevaisuudessa vielä enemmän, mutta mikä on niin kuin uusinta uutta yhteisohjautuvuuden saralla? Onko jotain sellaisia niin kuin näkymiä, suuntauksia, ylipäätänsä jotain tähän niin kuin liittyvää semmoista nyt sitten
kuuminta hottia. Mä sanoisin, että tämä ryhmädynamiikka on yksi, Yes. sitten tällaiset yhteisölliset käytänteet on toinen, ja sitten kolmas tietysti tämä niinku hybridityö, että mitä on yhteisöllisyys niinku digimurroksessa ja hybridityön aikana, niinku yhteisöllisyyden merkitys. Meillähän käydään Suomessakin jatkuvaa keskustelua tällä hetkellä median palstoilla näistä kysymyksistä. Mutta tämän tyyppiset aiheet, no ryhmädynamiikasta tuli jotain mainittua, sen hybridityön haasteet aika moni tunnistaa ja pystyy lukemaan, mutta sitten mä mainitsen vain tästä käytänteistä, että yhteisöjohtuvissa organisaatioissa, ja se tavallaan liittyy siihen edelliseen kysymykseen tästä johtajien roolista, niin perinteiset johtajan tekemiset, niin kuin päätöksenteko, palautteenanto, konfliktien hoitaminen, tavoitteiden asettelu, tällaiset tiimijaot ja näin, niin nämä kaikki yhteisöjohtuvassa mallissa korvataan, tai ajatuksena on se, että ne alkaa korvautumaan yhteisöllisillä käytänteillä. Eli mitä on yhteisölliset käytänteet? No siinä, missä päätöksenteko niin kuin perinteisesti on se, että esihenkilö päättää, viedään sille ja hän päättää, tämä on se prosessi. Ja sitten valmistellaan niitä muuta. Niin yhteisohjautuvuudessa onkin erityyppisiä malleja, joilla porukka voi tehdä päätöksiä. Esimerkiksi tällainen neuvonantoprosessi tai sit muita niin kuin demokraattisia malleja. Voihan siellä olla ihan suoraan niin kuin äänestys. Ja sitten se, mikä saa enemmän tai eniten ääniä, niin se valitaan. Mutta aika harvoin niissä näin niin kuin suoraviivaisesti mennään, koska me nähdään niin kuin Brexitistä ja Jenkkien presidentinvaaleista, mitä tapahtuu silloin, jos 51% on puolesta ja 49% vastaan. Niin se usein johtaa niin kuin polarisaatioon, joka ei ole varsinkaan niin kuin normaalissa työyhteisössä välttämättä niin kuin haluttu piirre. Demokratiassa se menee näin, mutta on päätöksenteko erilaisia käytänteitä, eli yhdessä sovittuja pelisääntöjä. Ja nämä pelisäännöt on vähän samanlaisia kuin voisi sanoa, että jalkapallossa tai monopolissa, siis siinä mielessä, että näin tämä menee. Ja porukka kun pelaa ulkona futista, niin kaikki tietää suunnilleen säännöt ja sitten ne keskenään, hei nyt oli virhe, me saadaan vapari. Tai monopolissa tai shakissa. Monopolissa on siinä mielessä hauska, että siellä on, on säännöt ja sitten aika monella perheellä tai porukalla on omia tulkintoja tai tarkennuksia niihin sääntöihin. Ja näin se menee työyhteisössäkin, mutta silloin kun on pelisäännöt, niin ei tarvita johtajaa samalla lailla. Me voidaan uusintaa niitä pelisääntöjä, että ne ei ole ikuisia niin kuin monopolissa, että elämä ei ole peli. Mutta me voidaan tiettyihin tilanteisiin, esimerkiksi palautteenanto, niin puhutaan tällaisesta puheeksi ottamisesta, tai oikeastaan, että puhutaanpa työstä, sitä, että se porukka, se tiimi ja porukka, jotka sitä tekee, että he yhdessä pystyisivät puhumaan siitä työstä ja sen tekemisen ehdoista, ja siitä, että mistä meille tulee palaute, mistä me tiedetään, että meillä menee hyvin. Eikä niin, että se tulee aina sitten esihenkilö antaa palautetta, että sehän on yksi klassisimpia tällaisia aikuinen lapsiasetelmia. Joo, ja toi todella hyvin summattu, ja tässä tullaan, että yhteisölliset käytänteet on hyvä, ja tullaan varmaan just siihen dialogisuuteenkin, ja just tähän yhteiseen niin kuin keskusteluun, että just tällaiset periaatteet, pelisäännöt, että vähän just, että niistä oikeasti keskusteltaisiin, eikä niin, että no ainahan meillä on tehty niin tai näin on oikein, niin silleen, että että tullaan sitten tietysti just tämmöisissä ihmistyössä eettisiä kysymyksiä ja kaikkea, niin monesti ajatellaan niitä vähän silleen itsestäänselvyyksinä, mutta että näistäkin pitäisi varmasti sitten sen yhteisön keskustella keskenään ja olla niitä taitoja sitten myöskin. Joo, just näin, ja me huomattiin vaikka tuolla Kuopiossa se Savon suunnalla tämä yhteisöjohtavuus vanhustyössä. Ja jos ajatellaan sosiaalialaa laajemminkin, niin sielläkin on totuttu siihen, että pomo määrää ne työt ja tehtävät ja työvuorot ja näin. Ja sitten kuitenkin, kun me ollaan sen potilaan tai asiakkaan asialla, niin siinä olisi joskus paljon fiksumpaa, kun se henkilöstö keskenään sopisi asioita vähän enemmän. Ja se ei tarkoita sitä, että se johtaa pelkästään enempään puheeseen, että meidän pitää kaikki sopia yhdessä. Ei se sitä tarkoita ollenkaan, se olisi todella tehotonta. Mutta ihan selvästi huomataan sosiaalipuolella myöskin, vaikka vanhustyössä, että se henkilöstön keskinäinen kommunikointi siinä esimerkiksi yhden palvelutalon puitteissa, niin se on ihan keskeistä, mutta se usein jää siihen, että esihenkilön kautta ja sitten ei meille sanottu ja mistä mä olisin voinut tietää ja no olisiko kollega voinut sanoa sulle, no kun ei he keskustele, no niin.
Ja ihan mielenkiintoinen ilmiö sellainen niin kuin tähän että tällainenkin esimerkki, että yhdessä kohtaa niin tuli vastaan organisaatio, jossa sanottiin, että no hei, sitten yhteisohjautuvuudesta, sitten meidän pitäisi niin kuin yhdessä määrittää nämä työvuorot, mutta meillä on hyvin erilaisia töitä täällä ja näin, työpisteitä. Sitten siinä käy niin, että jotkut kaappaa niin kuin itselleen aina ne parhaat, että muut jää sitten niin kuin tekemään noita 3 viikkoa putkeen jotain ikävää duunia tai näin. Niin että ei me voida mennä tällaiseen yhteisohjautuvuuteen. Niin tämä oli tosi hauska, koska tästä sitten kävi ilmi, että se, että he oli sitä mieltä, että yhteisohjautuvuus ei voisi toimia, johtui siitä, että heidän keskustelukulttuuri on tällä hetkellä sen tyyppinen, jossa, siis se on hierarkinen malli, mutta jossa työntekijällä on sellainen valta käytännössä, että ne keskenään niin kuin vanhemmat tai kokeneemmat tai röyhkeämmät tai äänekkäämmät valitsee työt ensin ja jyrää muut. Ja se ei voi siis yhteisohjautuvuus toimia tämän takia. Okei, eli ei yhteisohjautuvuus ole ongelmaa, vaan tämänhetkisessä työkulttuurissa, joka on sattunut muodostumaan sen hierarkian alla. Okei, joku voisi sanoa, että tämähän on esihenkilön niin kuin työtä, että sen pitäisi niin kuin vähän avata tällaista problematiikkaa ja saada se niin kuin työyhteisö toimimaan paremmin. Mutta kun se on esihenkilölle aika vaikea tehtävä, niin aika moni välttelee sitä. Ja tästä voitaisiin niin kuin jatkaa tätä tarinaa, mutta tämänhetkiset työnteon tavat ja se, minkälaista yhteistyötä nykyinen niin kuin hierarkia tuottaa, niin se on niin kuin, joskus voisi sanoa, että siellä on hirveän moni, totta kai me tiedetään, suurin osa työyhteisöistä on ihan toimivia, mutta siellä on aika lapsellisia piirteitä ja siellä sallitaan jostain syystä niin kuin henkilöstön puoleltakin niin kuin tietyn tyyppistä toimintaa ja esihenkilöiltä sellaista toimintaa, jota sitten niin kuin pyöritellään päätä aina jälkikäteen. Nyt tämä voisi summata sillä, kun tämä oli tämä kestävä johtaminen moniarvoisessa yhteisössä, tämä meidän kurssi, niin jotenkin tästä tullaan musta hyvin siihen, mistä sä aloititkin, että kun organisaatiossa siinä työssä harvoin on kyse pelkästään tai ei koskaan pelkästään minusta, ja sitten kun tullaan tähän kestävään johtamiseen, että pitäisi alkaa sitä niin kuin maailmasuhdettakin siihen niin kuin tuomaan ja sitä ekologisuutta, sosiaalisuutta, taloudellista kestävyyttä ja huomioida vaikka kunnan johtamisessa tai oikeastaan varmasti missä tahansa organisaatiossa, niin jotenkin tuntuu, että tässä yhteisohjautuvuudessa olisi sellaisia niin kuin mahdollisuuksia tulevaisuudessa tämmöisen kestävään ja myös just erilaisten työntekemisen tapoihin niin kuin organisoitumiseen. Että miten sä näet tämmöisen kestävän johtamisen tulevaisuudessa? Kauhean pitkä sepostus, mutta en nyt malttanut jotenkin. Sulla oli aika tiivis sepostus verrattuna siihen, mitä mä oon sanonut. Lähti käsistä tämä niin kuin ajattelu tässä, että jotenkin tietysti nyt tätä katsoo itse tätä niin kuin meidän aihettakin niin kuin tämän yhteisohjautuvuuden linssiä läpi, mutta jotenkin tämä myös koko ajan tulee meillä kaikilla puhujilla esimerkkinä tämä yhteisohjautuvuus myöskin esille niin kuin semmoisen kestävän johtamisen mahdollisuutena. No se kestävä johtajuus siitä näyttäytyy tietysti sitä kautta, että meillähän on siis tutkimusta siitä, että niin kuin työhyvinvoinnista ja motivaatiosta perinteisissä hierarkioissa ja sitten vähän niin kuin tällaisia, jotka on enemmän itseä yhteisohjautuvia. Ja se tulos oli se, että näissä on niin kuin parempaa työhyvinvointia ja parempaa motivaatiota syntyy näissä itseä yhteisohjautuvissa organisaatioissa. Se on niin kuin yksi vastaus siihen, että kestävämpää johtamista niin sillä tavalla, että se johtaminen ei ole perinteistä, koska se perinteinen johtaminen jostain syystä niin kuin työhyvinvointi ja motivaatio jää alemmalle tasolle. Eikä se ole enää niin kuin edes jostain syystä, vaan kyllä siellä nyt nähdään ihan selkeät syy-seuraussuhteet. Ja sitä kautta niin kuin tällainen, mulla vähän vielä ehkä johtajuustutkijana arvotus, että mitä on niin kuin kestävä johtaminen. Mutta jos me viitataan niin kuin tällainen sustainable, että siinä mielessä niin kuin ehkä myöskin eettisesti kestävää, pidemmällä tähtäimellä kestävää, niin juuri näin, että se johtajuus, ei se, että joku johtaa, vaan se, että siellä syntyy johtajuutta, että se porukka pääsisi vaikuttamaan siihen työntekoonsa niin, että siitä työntekemisen tavat on heidän mielestään järkeviä ja että he pääsisivät niin kuin toteuttamaan jotain sellaista tarkoitusta, jonka he kokee mielekkääksi. Ja tällä hetkellä kuitenkin meidän tieteellisen liikkeenjohdon malli, joka niin kuin periytyy jo yli 100 vuoden takaa kuitenkin ihanasti tuolta tehdasympäristöstä, niin sehän ei sovellu tähän enää. Ei se tuota mielekkyyttä, että sä kerrot ihmisille, että teet tuo. Totta kai se tekee hänen elämästään helppoa. Joku voisi sanoa, että en mä halua ajatella. Mutta minkä takia
he kun sulkee työpaikan oven takana, niin kaikki on ajattelevia, pystyviä, kykeneviä ihmisiä, tekee isojakin päätöksiä ihan itse, eikä tunnu missään. Niin se, että me on luotu niin kuin sellainen työelämän systeemi, niin se on tässä niin kuin se suuri arvotus. Kiitos, ihan loistava yhteenveto ja tuohon kestävään johtavuuteen. Ja itse tuossa vielä kairasin meidän lähteitä muuta, niin sitten tulee just sinne monimuotoisuuteen ja monimuotoisuuden johtamiseen. Nykyään johdetaan monimuotoisuutta, inklusiivisuutta, mutta musta siinä niin kuin tullaan tähän samaan juurikin, että me ollaan niin kuin erilaisia ja sitten niin kuin yhteisössä se motivaatio ja just tämä, että musta niin kuin kaikki on siinä niin kuin pyörii siinä samalla, nimitetään me nyt sitä niin kuin se, mikä tekee tietysti yhteisöjohtavuuden tuossa niin inklusiivisuus mielessä, siis se monimuotoisuus mielessä, että totta kai nämä pitää ottaa huomioon. Mutta kun se ei voi lähteä sitten työyhteisössä siitä, että me ruvetaan ottaa meidän kaikkien niin kuin herkimmät piirteet huomioon. Siis mulla ei ole mitään sitä vastaan. Mun mielestä on erittäin hyvä, että organisaatio on niin kuin tunneherkkä ja kypsä ja inklusiivinen ja pitääkin olla. Ja me on viimeisten parin vuosikymmenen aikana niin kuin saatu lisättyä sinne ihan alkaen niin kuin sukupuolinäkökulmasta niin tosi hyviä asioita. Mutta sitten kun me tullaan siihen yhteisöön, niin se ei voi mennä niin, että siellä 20 henkeä kertoo, että mun mielestä tämä pitäisi mennä näin. Vaan jotenkin ennen kaikkea niiden pitäisi löytää, että miten me voidaan toimia yhdessä. Ei se, että me mennään 20 eri suuntaan, vaan mitä me ollaan täällä tekemässä ja mihin me voidaan yhdessä sitoutua. Ja silloin meidän kaikkien, niin kuin normaali elämässä yleensäkin, pitää myöskin pystyä joustamaan. Ja tulla näihin dialogisiin kyvykkyyksiä joku voisi sanoa, ja ne ei ole niin kuin yksilön kykyjä pelkästään, vaan minkälaisia käytänteitä, yhteisiä toimintatapoja meillä on yhteisönä, jossa me käydään näitä keskusteluja niin, että niistä pääsee syntymään hedelmällisiä, eikä pelkästään jäädä jumiin johonkin.